Hyvää iltaa kaikki kuulijat. Tervetuloa Elämä on -ohjelmaan. Mun nimi on Johanna Arokoivisto ja mulla on täällä seurassani Kaisa Raitanen. Hyvää iltaa kaikille kuulijoille. Me kuultiin tuohon alkuun Leif Lindemanin esittämänä Varpunen jouluaamuna. Kerro Kaisa, mitkä on sulle merkityksellisiä jouluja sun elämässä? No oikeastaan minulla on 2 sellaista joulua, jotka on jäänyt elävästi ja oikein hyvin mieleen. Eli ensimmäinen joulu on, no tietysti lapsuuden joulut nyt kaikkinensa, mutta että jos ne luetaan pois, niin ensimmäinen joulu, mikä jäi sitten aikuisempana mieleen, oli silloin 23-vuotias. Mä oon nyt sitten 56. Ja siitä on jonkin aikaa laskekoilla, hyvä matematiikka. No se oli 78 vuonna ja mä olin tässä autokolarissa aika pahassa tuolla Virroilla. Ja oltiin Porista matkalla Soiniin ja mun sylissä oleva mun tuttava lapsi menehtyi siinä onnettomuudessa. Ja mä itse sitten loukkaannuin aika vakavasti. Ja olin sen viikon tajuttomana ja sitten tulin tajuihin ja lääkäri teki pienen virhediagnoosin, ne päästi mut jouluksi sitten kotiin. Että jos multa olisi kysytty siinä lähtiessä, että mikä se rouvan nimi on, niin mä en olisi osannut sanoa ja mä pääsin siinä kunnossa sitten kotiin. Ja kuitenkin se tajuttomuuden aika pyöri mulla silloinkin mielessä, mutta mä en osannut sitä niin kellekään kertoa, enkä mä tiennyt, että mä olin ollut tajuton. Ja sen tajuttomuuden aikana mä olin jossain paikassa, en osaa sanoa missä olin. Ja siellä oli tämä Sami, joka kuoli silloin alle 2-vuotiaana ja Sami oli sitten niin kuin iloinen siellä ja jutteli ja hyppeli ja puhui ja se ei oikeasti osannut vielä puhua ja mä ihmettelin kauheasti sitä ja muutenkin se paikka oli semmoinen, että ei sitä niin kuin osaa enää jälkikäteen kuvata, että miten ihana se oli, että mä olisin joka tapauksessa halunnut jäädä sinne. Ja sitten mulle vaan sanottiin, että en mä voi jäädä, niin mä sanoin, että no koska mä voin tulla tänne, niin sitten mulle sanottiin tämmöiset sanat, että mut temmataan maan päältä sitten, kun Jeesus tulee. Mähän en tiennyt tällaisista tempauksista, niin kuin me uskovat tiedetään ainakin, että tämmöinen tempaus on tuleva. Niin sillä hetkellä mä en tiedä, mä olin nuori 23-vuotias, ihan normaali, en ollut uudesti syntynyt uskovaa ja ihan tämmöinen normaali nuori nainen, että kyllä mä nyt yritin elää hyvästi sitä elämää ja mä ajattelinkin, että kun mä elän hyvin, niin sitten mä pääsen johonkin taivaaseen kenties. No, mä en nyt jatkan siitä joulusta kuitenkin, että sitten tuli joulu, kun mä olin päässyt kotiin semmoisessa tilassa, että mä tosiaan tiedän omaa nimeäni ja mä kyselin, niin sitten asuttiin silloin Porissa ja kyselin sitten ihmisiltä, että mikä ihme, että kun laitetaan koristeita ja kuusia ja kaikkia ja sitten ne sanoo mulle, että no joulu. Mä otan joulu. Se on ihan sama, vaikka ne olisi sanonut kiinan kielellä, ne kirjaimet ei merkinnyt mulle yhtään mitään. Mutta sitten mä kuulin radiosta tai olisiko televisiosta, mä kuulin, että vietämme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen syntyvän juhlaa. Ja mä muistan sen, niin kuin vaikka hataria muistikuvia muuten näistä asioista, niin mä muistan sen, kuinka mä rupesin tanssimaan ja hyppimään, että nythän on Jeesuksen syntymäpäivät, hei jee! Ja silloinen mies niin katsoi, että no nyt se sekosi lopullisesti, mutta ei vielä lähtenyt viemään kuitenkaan mihinkään sairaalaan, vaikka siellähän mun paikkani todellisuudessa olisi pitänyt olla, mutta että mä niin kuin tajusin, että se oli se Jeesus, joka oli siellä Samin luona, ja nyt oli sen syntymäpäivä. Niin se tunne, mikä tuli siitä, että se aito, kun nykyään on paljon unohdettu, että miksi joulua vietetään, että siitä on tullut tämmöinen niin kuin perinne ikään kuin ja markkinatalouskin siinä ottaa oman osansa, niin se tunne siitä, että nyt on Jeesuksen syntymäjuhlan muistoksi, niin kuin synttärit oli silloinkin tärkeitä ja näin. No, nyt mä selitin sen ensimmäisen joulun, mutta sitten sä kysyt, että mitkä joulut. Niin sitten on toinen joulu, vähän paljon myöhemmin sitten, eli viime jouluaatto on sellainen, joka jäi mieleen. Joo, eli viime jouluaatto oli vähän erilainen sulle ja varmasti monelle muullekin. Sä järjestit sun ystävän Pirjo Haapalaisen kanssa vähän toisenlaisen jouluaaton. Kerro vähän meille jotain siitä. Niin tosiaan ystäväni Pirjo Haapalainen sai tämmöisen kuningasidean, että järjestetään joulu
aattoillan tilaisuus jossain ihmisille, jotka jostain syystä eivät pysty tai ovat yksinäisiä tai muuten jouluahdistus. Oikeastaan se joulun ahdistus, että heille olisi niin kuin joulu. Ja Pirjon ideat on joskus vähän sellaisia niin kuin korkealentoisia. Mä ajattelin, no mitenkä me kaksi ihmiset ollaan nyt järjestetään. Mutta mulle lähti sitten ajatus sellaisesta itämään, että kun mä muistan eron jälkeen joulun, kun edellinen joulu oli vietetty perheen kanssa yhdessä, ja vaikka mulla oli sitten lapsi siinä jouluna, mutta mä koin kuitenkin, että se joulu ahdisti jollakin tavalla, että kaikki on viettää hauskaa, pukki kulkee, ja mä koin sen hirveän semmoisena ahdistavana, nimenomaan sen ensimmäisen joulun sen eron jälkeen. Niin mä ajattelin, että kenties niitä on muitakin sellaisia, joita joulu ahdistaa, ja mä lähdin mukaan tämän Pirjon hulluun ideaan. Sitten, ja meillä ei ollut kauhean, mä en muista, että kuinka me se aloitettiin, milloin se idea syntyi, että oli se varmasti jo ainakin joulukuu silloin menossa, niin no eihän meillä ollut sitten paikkaa sille, että missä me nyt se pidetään, että ei kummankaan koti, ei ehkä riitä niin kuin tilaisuudenpito, ja sitten onko ihmisten vaikeaa tulla sitten jonkun ihmisen kotiin, niin sekin oli siinä semmoinen, ja me sitä pähkäiltiin ja mietittiin sitten, että ajateltiin, että joku seurakuntakoti tai joku seurakunta, että jos sen piirissä pidettäisiin, mutta me jotenkin mietittiin, että jos sinne tulee ihmiselle semmoinen kynnys, että voiko mä nyt sinne tulla, kun se on noin pyhä paikka tai jotakin muuta vastaavaa. Ja sitten me haluttiin kuitenkin, että se on semmoisella keskeisellä paikalla, että jonne kaikki löytää. Ja sitten mun poikani on mukana tuossa Kauhavan nuorisoseurakunnan toiminnassa. Niin mä rupesin hänelle sitten juttelemaan, ja hän vei asiaa eteenpäin, ja nehän oli ihan siellä kirkkojen, tulivat vastaan tätä ajatusta, kun mä ajatteleekohan, että tuo nyt on hölmö, että eihän aattona nyt kukaan lähde mihinkään viettää jouluaattoa. Ja tätä rataa se sitten järjestyi, ja me saatiin lahjoituksena. Sitten siinä oli pikkasen kiirettä, kun piti käydä töissä meidän molempien ja laatia kaiken näköisiä ilmoituksia, ja ei ollut kummallakaan minkäännäköistä tällaista aikaisempaa kokemusta tämmöistä suurpitojen laittamisesta. Ja sitten kun me ei laitettu sinne mitään ilmoitusvelvollisuutta, että ei tule sellaista sitten, että jos joku ajatteleekin lähteä aattona, että en ole ilmoittautunut, en mä voi mennäkään. Että vaan niin kuin, että tulkoon sitten ketä tulee, ja toivottiin tietysti, että väkeä edes tulee, että me sitä itsellemme tehdä, kun meillä oli siellä niin 3 kinkkua ja laatikoita oli hirveästi saatu lahjoituksena ja kaiken näköistä, ja osittain saatiin sitten lahjoituksena vähän rahaa, ja pystyttiin niin kuin kaikki ruuat ja nämä järjestämään. No se onnistui sitten meidän mielestä kyllä sillä tavalla erikoisen hyvin siihen nähden, että meillä ei ollut kummallakaan taitoa. Että Jeesus oli kyllä siinä mukana, sen mun täytyy kyllä sanoa, että me rukoiltiin kyllä sen asian puolesta. Ja näin, että sinne tuli ihmisiä ja mitä nyt tuli palautetta, en mä nyt itteni kehu, mutta että sanot, että ne ainakin olivat niin kuin tykkäsivät ja tämmöistä tarvetta on. Olisikohan ollut joku 45 ruokailijaa ja sitten oli sellaisia, jotka oli syönyt sitten jossain muualla. Ja no sitten me ajateltiin tänä vuonna, että tämä, mä palaan vielä vähän taaksepäin, mä nyt kerron näin sekavasti. Niin tämä joulu jotenkin oli mulle merkityksellinen siinä mielessä, että jos minä olisin maannut kotona, mulla ei ole enää lapsia kotona, että olisin mä voinut jonkun lapsien ja lapsien luonnoksen mennä tietysti. Mutta sanotaan nyt näin, että jos mä olisin vaikka maannut kotona yksin ja syönyt kinkkua, mä olisin ollut paljon väsyneempi kuin tänä viime jouluna, vaikka siinä oli vielä joulun jälkeenkin sitä puuhaa riitti, niin se virkisti kyllä niin mieltä, että siitäkin, että nytkin on samanlainen tilanne, että töitä on kummallakin hirveästi ja pitkiä päiviä, mutta että se muisto niin jäi sillä tavalla, että me halutaan järjestää se tänä vuonna samanlainen tämä joulu. Niin eli teillä oli motiivina Pirjon kanssa ihan pelkästään se, että te halusitte, että ihmiset saa viettää joulua tuntematta sitä ahdistusta, on sitten yksinäinen tai perheellinen tai minkälaisessa tahansa elämäntilanteessa, niin oli mahdollisuus tulla viettämään sitä joulua. Ja sehän oli niin, että se ei ollut pelkästään syömistä, että sinne tulla vaan jouluaterialle, vaan siellä oli ihan muutakin toimintaa.
No joo, kyllähän siinä monta hauskaa hetkeä vietettiin ja ystävyyskin oli koetuksella välillä, kun mä oon aika hyvä sanomaan tälle ystävälle, niin sitten töitä ja hänen ehdotuksia kampeamaan. Esimerkiksi kinkunpaistohan oli sellainen juttu, että ne kinkut, mitkä me saatiin, niin me paistomme ne itse sitten ja pitihän sillä niin kuin vahtiakin niitä sitten ja sitten tämä mun ystävä juoksi hakemaan kinkkumittarit, niin mä sanoin, että joo, laita vaan kinkkumittarit sinne, mutta mä katson milloin ne kinkut on kypsiä. Ja ainakin ne kinkut meni kaikki, ja kehuttiin, että ilmeisesti ne tuli mittareitten ja mun katsomisen avulla sitten niin hyväksi. Ja tosiaan, että se mulla on niin siinä ideanakin, että se ei ole sellainen mitenkään niin kuin hirveän virallinen tänäkään jouluna, että tämmöiset 2 amatööriä. Että kyllähän tämä mun ystävä yrittää vähän jo virkansakin puolesta olla virallisempi siinä, mutta se joutuu pikkasen antamaan periksi mun kanssa, kun mä söhlään siellä ja sählään tätä. Esimerkiksi viime joulunahan mä istuin siellä aattona jo 6 ja sitten tämä mun ystävä oli ollut illalla pitempään, niin hän tuli sitten vähän myöhemmin ja tein omasta mielestäni hirveästi niitä töitä siellä, niin sitten mut sieltä pullautettiin sieltä keittiöstä pois täksi vuodeksi, että jos me saadaan äänentoisto sinne, niin mä saan kuulemma vaan olla siellä mikrofonin päässä, että kiitti vaan kaverit, että tällaisia sitä on kaikkea. Niin siitä vielä sitä selviämisestä, että ei olisi kyllä selvitty sitten siitä varmaan sitä ruokajakelusta mitenkään, että me ei olisi täytynyt varmaan pyytää yleisesti jotakin apuun siihen sitten niihin juhlaan tulleista, että onneksi meille tuli sitten 2 ihmistä ihan sillai puskan takaa silloin aattona, että toinen oli käynyt hautausmaalla ja sai sitten semmoisen näyn, että hänen pitää mennä kysymään, tarvitaanko tuolla apua. Sillä tavalla tuttu, mutta tämä ei ollut tietona meidän tilanteesta. Ja sitten tuli vielä eräs toinen rouva siihen, että ne oli siinä ruokajakelusta. Muuten meillä olisi kyllä mennyt puurot ja velit siellä kaikki sekaisin, niin kuin vähän mennessä mennäkin.